keikan aikana ja me tykätään keikkailla ja ollaan paljon oltu keikkailemassa ja me tykkäämme soittaa ja meillä on kuule paljon tekemistä ollut sen keikan aikana ja no mitäs sitten? No kyllä vaatteissakin tulee kuva näissä asuissa, kun meillä on kaikenlaiset asut, on tämmöiset lordeissa ja tää meidän bändi on ollut koossa jo aika kauan, monta vuotta, niin että ihan hyvin menee. Tää on se Euroviisut vuonna 2006. No joo, kyllä itse asiassa me ollaan tekemässä uusia biisiä paljon ja että kyllä me jatkataan tätä meidän keikkaa paljon ja ei siinä mitään muuta ole. Ollaan paljon oltu asemissa, että me tehdään joka kerta uusia biisiä ja me jatketaan tätä joka päivä ja ihan hyvä tästä tulee, ei siinä mitään. Se on syökki. Näin on. No mutta oliko jotain, mitä sä halusit vielä muuta kysyä? En tiedä. No kerro lisää mulle, mitä mä voisin kertoa sulle. Sano vain jotain mulle. En tiedä, en muista, ei tuu mieleen. No kerro vaan, onko mulla mitään muuta asiaa sulta kerrottu? Onko se ollut vaikka jokeikolla? No voisihan mä toki kyllä sinnekin mennä joskus soittelemaan, kun siellä on kaikenlaista väkeä siellä majakassa, niin kyllähän se ilman muuta olisi ihan hyvä sinne mennä ja ei siinä mitään. Vai se saatu sunteen, joka mä ajattelin. Kyllä. Olishan se hienoa soitella siellä meidän bändi, mutta mitä ne majakan ihmiset on siellä, ne työntekijät on teille sanonut, että onko niillä ollut varaa siihen, että me tullaan. En tiedä. No, mitä sä haluat kertoa meille lisää tästä mulle? Onko ollut jotakin? Te voitte uusia biisejä. No meillä on yksi ainakin levy tulos semmonen kuin Borderline. Se uusin musiikkilevy. On. Se on ainakin tullut esille, että sitä me soitellaan. Niin soitellaan. No, Mutta ei voitella. niin. No mitä Tai muuta? voitellaan. Vempata ei luket. Niin. No mitä muuta sä haluat kysyä muuta? Ei tuu mieleen. No onko mitään terkkuja mulle? Mitään terveisiä mun pitäisi kertoa? Jotakin. Te olisitte itse vain elämää ohjelmassa. Joo, kyllä. Mä oon ajatellut mennä vain elämään ohjelmaan. Me lähdetään sinne paljon terkut ja oikein hyvät jutut sinne kaikille tasapuolisesti. Oikein hyvä terveiset sinne koko Ja Suomelle ja Euroviisun voittajille. Ja hyvä pikkujoulu. Joo, kato, kun mä oon Euroviisun voittaja, niin mä esitän teille uuden biisin sitten. Tässä voin pienesti jo sanoa yhden laulun, että mä voin vaikka sanoa näitä sen laulun, että hard rock, halleluja, hard rock, halleluja. Se on ainakin yksi tosta laulusta se, mitä mä muistan ainakin siitä. Ja se oli ihan suosituin biisi siitä Euroviisun kappaleista. Niin oli. No, että terveiset sinne Suomeen kanssa. Ja korvatuntuu. Joo, ja me täältä
missä me nyt ollaan täällä Lordin kotimaassa, missä me yleensä ollaan, niin täällä TV-lähetyksessä, niin kerro lisää, mitä sä haluat sanoa tonne TVlle multa. Sano vain jotain tonne Ei tuu TVlle. mieleen. No mä sanon ainakin teille tasapuolisesti sinne TV:sen, että Hyvä joulu. joo ja kuunnelkaa tämä kappale seuraavaksi. Mitä sä haluat laittaa meidän biisin sinne TV:seen? Mikä? Se, ketä se heli? No se käy hyvin. Me laitetaan se sinne. Sinne meni terkut. Niin meni. Ja sano jotain sinne loppuun vielä tonne eteen tonne kameralle. Sano sinne jotain. Terveisiä Lordi-ystävä. Niin. Tämä on rock. Jää! Ajaa!